Tervetuloa rakkaat katsojat Suomen, Pohjoismaiden ja ehkä koko Euroopan parhaan kalastusurheiluohjelman pariin. Katsot Pipemasters-kilpailun 3. tuotantokautta. Seuraamme tässä ohjelmassa Suomen kovimpien kalastusurheilijoiden 3-päiväistä kisaa Suomen huikeissa hauen kalastusmaisemissa. Luvassa on veret seisauttavia tärppejä ja tietenkin suuria kaloja, jotka rikkovat 10 kilon maagisen rajan. Tänä vuonna 6 tiimiä kalastavat 2 päivää eteläisellä merialueella ja 3. päivänä joukkueet hajaantuvat eri puolille Suomea omiin salaisiin kalapaikkoihinsa. Vuoden 2021 Pipemastersin mahdollistavat ruoto.fi, Merkuri, Canon Motorguide ja Strandbistron, kalastuslehti Jep Mount ja kalastus.com sekä kalastuskanava, Suomen vapaa-ajan kalastajien keskusjärjestö ja Ylöstalon matkailutila. Säännöthän ovat sellaiset, että 5 pisimmän hauen yhteispituus ratkaisee jokaisena kisapäivänä. Joukkueet saavat pisteitä sijoituksensa mukaan 1-6. Päivän pisimmän hauen saanut joukkue saa 1 lisäpisteen ja alamitta on 60 senttiä. Koko kisan pisteisiin lasketaan myös Big Five-pisteet, eli 3 päivän aikana jokaisen joukkueen 5 pisintä haukea lasketaan yhteen. Joukkueet saavat pisteitä 1-6 ja kilpailun suurimman hauen saanut joukkue saa vielä 1 lisäpisteen. Otetaanpa tämän vuoden joukkueet esittelyyn. Ensimmäisenä viime vuoden 2. sijoittunut joukkue Abu Garcia. Antti Heinonen on urheilijana menestynyt niin Ruotsissa kuin Suomessakin ja on ollut Big Five-menestyksen takumiehenä. Jani Haavisto on menestynyt useissa eri kilpailuissa niin ahvenen kuin hauen kalastuksen puolellakin. Vuoden 2019 Pipemasters-voittajajoukkue on CVC. Kipparinaan toimii Mika Mäkelä, joka on muun muassa Jigi Cupin voittaja Pipemasters-voittonsa lisäksi. Hänen kanssaan joukkueessa urheilee tänä vuonna Roy Länsilahti. Suuren yleisön ja sosiaalisen median suosikiksi on valikoitunut Team Daiva. Mikko Riekkinen on ollut useamman kertaa top 10 sekä HK Openissa että Lund Predator Classicissa. Ja kapteeni Ville-Matti Blomqvistin meritit ovat vailla vertaa. Hän on Suomen WPC-voittaja ja ollut pronssimitalisti Euroopan mestaruuskilpailuissa Hollannissa. Viime vuoden Pipemastersin voittajajoukkue Team Garmin ei paljon esittelyitä kaipaa, mutta täältä niitä kuitenkin tulee. Finaalipäivän yksin kalastamalla ratkaissut Jani Karonen on menestynyt Pipemastersin lisäksi erittäin hyvin myös HK Openissa. Tomi Tikkanen puolestaan oli mukana voittamassa tämän syksyn HK Openia aivan käsittämättömällä tuloksella 5-9-9. Team Gatorissa urheilevat tänäkin vuonna Alexander Lekseen ja Mika Mujunen. Mujusella on merittilistallaan muun muassa Happy Angler 2019 voitto ja heittokalastuksen SM-pronssia sekä paljon muitakin top 10 sijoituksia isoissa kisoissa. Uutena tulokkaana Pipemasters-kisassa urheilee Team Westin. Hannu Vesaranta on kokenut kilpailija, joka on muun muassa voittanut HK Openin, Ahven Openin ja sijoittunut säännöllisesti top 3 kisoissa viime aikoina. Maiki Sarelin oli mukana Pipemasters-liigassa ja sijoittui 2. ja on World Predator Classic-finaalissakin ollut 6. Rakkaat katsojat, tänään on suuri finaalipäivä. Joukkueet ovat kalastaneet 3. päivän aamuosuuden ja tässä jaksossa nähdään kutkuttavan jännittävä loppuhuipennus. Pistetilanne koko kilpailussa näyttää siis tältä. Garmin on johdossa 11 pisteellä, mutta Westin, Gator ja Abu eivät ole kaukana. Nämä pisteet on siis jaettu 2 ensimmäisen päivän tulosten mukaan. Garmin 11, Westin 9, Gator 8, Abu 8, Daiva 6 ja CVC 2. Kerrataan tämän 3. kalastuspäivän ensimmäisen osuuden tilanne. Abu siis johtaa tällä hetkellä ja taistelee tiukasti Pipemasters-mestaruudesta Garminin ja Westinin kanssa.
Hallussa on kisan suurin hauki 111 senttimetriä ja yli 10 kiloa, ja sillä Abu on kuittamassa tärkeän pisteen päivän suurimmasta kalasta. Abulla meni isojen kalojen kanssa haavi rikki, ja nyt joukkue käynnistelee finaalia uuden haavin järjestelemisellä. No niin, onneksi meillä on tosiaan faneja ympäri Suomen. Ja Hakasen Jari tarjoutui tuomaan meille ihan vapaaehtoisesti, ilmoittautui tuomaan meille uuden haavi. Ja se haavi on vissiin tuolla. Loistavaa. No nyt me päästään takaisin järvelle. Ja nyt kameramies, laita se kamera kiinni, heitä pari tipsiä, sä oot paikallinen. Mä en ole niinku keittinyt yhtään tuossa vapaatellinen hommassa, mutta sulla alkaa tuo käsi pyöriä tuon ruorissa siihen tahtiin, että ihan paremmin osataan kalojen päälle, niin joo, ehkä meillä on hyvä iltapäivä taas tiedossa. Mä luulen. Tää on hyvää reeniä meille. Kyllä. Bike Mastersin kolmospäivää lounastauon jälkeen mennään ja tehtiin pieni tuossa pieni laskutoimitus ennen tota niin kuin lounastauko alkoi, että meidän suunnitelmaa täytyy muuttaa. Meillä oli tässä pikkusia logistisia ongelmia ja muuta, niin tota, jää niin lyhyeksi aika siellä toisella järvellä, että päätettiin, että ollaan tässä sitten tota, niin samalla järvellä sen aikaa loppuun asti ja katsotaan, mitä se antaa. Et meillä oli kuitenkin havaintoja isoista kaloista, että nyt tietysti keli vähän menee väärään suuntaan, mutta uskotaan, että sieltä tulee joku pieni syöntipiikki ja saataisiin muutama sieltä kaivettua. CVC ja Gator olivat päätyneet samalle järvelle. Tähän paikkaan on nyt kova luotto. Joukkueethan saivat täysin vapaasti valita kolmannen päivän kohteensa. We thought this would be a good plan to come here. We will see, but it's risky. It's very risky. All the days we have been, it's been better on the second part of the day. En mä suoraan ihmettele, jos kukaan ei ole saanut meidän isointa kalaa isompaa. Kaikki on saanut mennä omille mansikkapaikoille ja on se sellaisia kovimmille paikoille, mitä tietää. Ja järvispesialisteja on kyllä liikenteiset. On, joo. Hyvin taitavia kalamiehiä. Ja niillä on hienoja kovia paikkoja tiedossa paljon. Kiva oikein tietää jälkeenpäin sitten, että missä, mikäkin joo tiimi on ollut. Että minkälaista niiden mansikkapaikat on. Uuden mesta. Nyt koitetaan. Koitetaan nyt onkin se iso kala tästä. Se on viimeinen pätkä menossa. Oh. Lähdetään voittamaan. Hakee sitä suurinta kalaa. Mm. Palutaan tässä tuulen mukana tämän penkan yli. Ja meillä on liveskope osoittamassa koko ajan tonne ja me käännellään sitä. Ja ollaan saatu monta haukea tänään jo silleen, että pongataan se keilaa ja heitetään se täsmänä ylös. Et tässä vaiheessa me ei vielä haravoida ahkerasti. Sitten me otetaan tuossa iltapäivän tunteina perspektiivikäyttöön ja viistokaikuja. Yhdistellään ne kaikki ja ruvetaan etsimään oikein kohdekaloja tarkemmin, jos me ei nyt niitä tällä tavalla saa. Mitä sä oot Hannu mieltä tässä meidän puolipäivän tauolla, että miten on tähän mennessä mennyt? No ihan hyvin, meillä on kortti lähes täynnä. Ehkä uimassa ei olisi tarvinnut käydä, mutta no kun mun mielestä oli mukava lämmin keli ja teki mieli. Sauna puuttui. Niin, mä tiedän. Eikö ole siinä sitten mitä? Me ollaan vähän kaikki erilaisia. Toiset on enemmän erilaisia kuin toiset. Niin, kyllä. Mutta joo, meiltä puuttuu kortista yksi kala ja sit kun se on täynnä, niin sit pitäisi saada se. Meillä on se 198 ja sen voisi kyllä metrata metriseksi. Sen voisi melkein tästä tehdä. Mutta aika luottavaisin mieli voidaan kyllä lähteä tästä tauon jälkeen taas kalastamaan mun joo, mielestä. Tässä on hyvä puuki päällä. Ehkä löytynyt vähän semmoista tuttiviettä tälle päivälle. Kyllä vain. Kaloja on kuitenkin paljon tossa paikalla. Joo, niin on. Siis ihan tosi paljon. Lounastauon aikana niin on aika esitellä vähän niitä vieheitä, jotka on meillä toiminut tämän kolmepäiväisen kisan aikana. Ja jos lähdetään eilisen ykköstykistä, millä Hannu veti tosi hyvin kalaa, niin meillä on tää Westinin spinnerbeitti, eli Monster Vibe. 65 grammanen, aika kiva heittää. Tässä on tämmönen hieno curl-tiisi. Perässä tulee paketissa mukana. Tää oli eilen ihan ylivoimainen peli. Ja tästä on eri versioita. Tässä on nyt nää Colorado Bladeit, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että täällä on vähän enemmän uittovastusta ja ne tulee vähän pinnemmassa.
Sitten tästä on suipompilehtinen Willowblade-versio myös, mutta eilen tämä Colorado oli se juttu. Tästä pelistä meillä on tämän aamupäivän aikana nyt tullut 98 100-senttinen, 102-senttinen hauki. Niin tällä samaisella pelillä, tosi vähän eri värissä, mä voisin sen näyttää, koska mulla on se valmiina tässä vavassa kiinni. Koska lounastauko on loppu tässä 3 minuutin kulttua, Hannu on etsinyt meille kalaa alle. Ja tällä lähdetään. Eikö? Ei. Mäkin oli. Siellä menee. Joo. Mä olin kanssa ihan varma, että nyt purasee. Se näytti ihan siltä, että se olisi lähtenyt siihen just silleen määrätietoisesti. Joo. Heti kun osuttiin kohdilleen, sitten se lähti sieltä niin kuin, no niin, nyt sen tietää, se tulee. Aamulla huonosti meni, meillä kesti jonkun tovi ennen kuin me löydettiin todella hyvää kalaa. Ja totta kai kun me ollaan ikään kuin harjoittelijoita, tai meni vähän aikaa opettelu, että saadaan tämä hommas kulaamaan, niin siinä oli vielä haasteita. Ja sitten toisaalta se sumu teki tämän hankalaksi. Että sumussa se on aina vaikea, koska ei silloin silmämääräisesti pysty itseänsä pleissaamaan. Ja niillä oli pikkusen vaikeuksia siitä, että kun sumussa ei nähnyt ympärille, että liikkuuko vene yleensä mihinkään suuntaan. Se oli alussa hankalaa. Mutta se, että hyvin meni se, että me hyvin äkkiä sitten päästiin jyvälle ja ruvettiin saamaan niitä kaloja. Ja... Ei. Nyt alkaa taas tää, että ne käy nypyttää vaan. Se oli harmillista. Joo. Jos se oli se sama kala, niin se oli yli metrinen. Joo. Se näki siitä, kun se lähti lipettiin ekan kerran. Nyt tosiaan, nyt tulee taas tää, mikä oli tossa aamulla. Ne ei oo niinku heti kiiva. Käy näykkäsemässä. Näkyykö sulla huonosti, kun sä pudotat? Ei, näkyy ihan hyvin. Joo, mä ajattelin, kun sä kävit, mun mielestä sä osuit jopa siihen kalaan vähän. Joo, se mut tuli. Sit se kääntyi. Mut lipes peukalo. Joo. No mä mietinkin, että kun mut lipes peukalo. Mut sit se kääntyi ja tuli kumminkin kattoo uudemman kerran vielä. Westin on laittanut kaiken peliin ja alkanut onkimaan kahdella vavalla. Hyvä duuni. Mennäänkö etupuolella? Joo. Varmaan se vapa siinä. Siiman päässä on väkivahva kala. Kiilataanko tällä hauella kärkeen ohi avun? Katsokaa, millaisella intensiteetillä kalastusurheilija keskittyy kalan väsyttämiseen. Tässä on reidet kovilla. Onpa pirti. Tää silleen, että Yes. Haavikin kesti. Hyvä, kortti täynnä. Ja niin siinä käy, että Westin kiilaa abun ohi. Jonkinlaista syöntiä on kehittymässä iltapäivälle. Onko nyt CVC:llä ison kalan ikkuna auki? Eli mennä ihan miksi. On kala. Mistä mennä? Palataan hetki vielä. Ghost Bird, se näkyy se aika hyvin. Huhhuh. Pikkasen me ollaan tätä aatetta. Mä en vähän lähes löydät. Mä en pikkasen lähes. Sata. Tasa sata. Joo. Tasa sata. Huhhuh. Jes, hyvä Ville-Matti. Siirrytään Gatorin veneeseen, jossa tuskastellaan huonoa syöntiä. That's the fun part with this fishing. It is like this several days, and then one day you're here, and then it
from out of nowhere, it's just smack. I love this type of fishing. I can do this every day for all my life to fish like this, because you know that we are on a good spot. And it doesn't matter if you don't catch anything. You know, now because it's competition, but otherwise, it doesn't matter. I'm not here to catch. Usually I'm not there to catch small pike. I like it when it's, when you have had really hard fishing for many hours or even days, and then boom, you get paid. That's pike fishing for me. It's really hard to fish when you don't know. Yes, it is. Like, you don't know what to do. I would drift slowly into the middle of this bay and then drive out if nothing happens. It's just these areas we have to fish, and when it's active, we get good fish. My feeling when we just catch like those tiny, it was like yesterday, it's just tiny fish. I think it was like 100 over meter pikes was. Yeah, that I can put in here. Epätoivo alkaa hiipua Gatorin veneeseen. Onko järvessä lainkaan isoja kaloja ja miksi niitä ei näy? Yeah, but I can imagine that there are like a lot of big small. We take it. You know, there's where the big pike should be. Yeah, exactly. Small pike, not the one we are here for. Gator Elixir -vapasarja on kehitetty juurikin pro-hauen kalastajille. Sen kehitykseen on käytetty aikaa 2 vuotta ja siinä on oikein viimeistelty herkkyysaste. Jopa kahva on tehty hiilikuidusta, jotta saadaan se pienimmätkin nypyt tuntumaan. Viehe on kiinni CVC:n leluhaavissa. Harmi, että kunnon haavi unohtui. Kumihavaksesta uistimen olisi saanut hetkessä irti. Nyt minä. Nyt. Tää on kyllä ihan herkkuhe. Mä sanon kyllä sua. Kannattis laittaa 3 haara? Olisit laittanut 1 haara. 1 haaru. En mä oikeesti näe, mistä se on. Mä luulisin, että siellä nyt varmaan on niitä kovia tuloksia tänään, niin Vestini on varmasti se on livescope-juttua, ja uskoisin, että siellä on aika hyvät meiningit, kyllä. Sitten Karmini, mitähän ne on, ei tiedä mitä ne on keksinyt, mutta eiköhän ne Karosen jotain kanssa paikkaa sitten livescopet. Mä uskoisin, että ne siellä on aika vahvoilla. Vestini ja Karmini ja sitten, no nyt me tiedetään sitten, että me ollaan täällä Katorin kanssa ja täällä on ollut aika haastavaa, että ei välttämättä, toki on voinut saada Katorikin ison kalan, mutta tuskin niin kovin montaa. Kala, hyvä kala! Mutta nyt, onko CVC:n epäonni kääntymässä? Ei sittenkään. Tämän kokoisilla kaloilla ei tänään pärjätä. Se on jostain sivusta kiinni. Se hyvä on, mutta... Hyvä niitti on. Nyt ei pyöri. Joo. Mä heitän kuitenkin. Heitä. Ja tohon taas sä vaihoit ton. Sä vaihoit taas ton paikoilleen. No tää ei nyt ollut siis se... Sehän oli toi swimmi, se edellinen. Toi oli tavallinen. Nyt selviää ehkä ilman sotkua. Joo, paitsi. Paitsi et ei. Todennäköisesti ei. Semmonen tapaus. Hyvä lyönti oli kyllä. Rupeisko ne nyt jollekin iltapiikille, kuule Roy Länsilahti?
Vois rupea. Syytä on. Niin siis. Ja itse jo tuottako siltapiikin. Muuten. Ai viimeisen piikin. Joo, ei mitään. Samaan aikaan. Garmin jatkaa luottavaisesti järven keskialueen moukaroimista. He ovat ensin liveskopella paikallistaneet hauet ja heittävät niille nyt sekä sokkona että täsmänä. Lähti perään. Toi on nätti kala. Tule. Pinni. Hyvä kala. On parannus. On nätti kala. Yes. Se tuli heti tää. Hyvä. Yes. Yes. Paksu kala. Joo. 96. Onko? On. 15 metrin päältä. Kala ui 8 metrissä. Joo, joo. Ei vertsuu, mut sitten. Joo. Heittämällä tuli. Iso kumi. Hyvä. Pempe, moro. Mulla on nyt Bike Masters 2021 kisassa ollut iso kunnia käyttää tällaista Daivan japanilaisvalmisteista ryökakela. Tässä on painoa tällä on 270 grammaa. Tässä on 12 laakeria. Tämä on max-siilattu ja malli on 1520 cc. Tässä on varmasti markkinoiden vahvin haukikela tällä hetkellä. Se on yhdestä palasta jyrsitty tuo koko runko. Siimatilavuutta on reilusti, kun käyttää siimapaksuutta 0,28, kuten tässä on J. Bradyn granttia. Hienosäätö eli magneetti on upotettu hienosti tänne pyöreän päädyn sisälle. Ja vaikka tämä on pyöreä, niin tämä on niin sanottu low profile kela, eli mullakin vaikka on pieni käsi, sopii tosi hyvin tuonne sisälle. Ryöka 1520cc. Olisit pakittanut vaan, jos tippuu sua. No niin, se tippuu tääkin. Eikö se? Onko se haluaa? On. Vahvi. Aika painava. No. Nyt on painoa. On se parannuskala. Hyvä kala, hyvä kala. Kyllä se paranee. Vertsu irti saman tien. Ei muuta kuin rupea etsimään vaan. Niin onneksi otin. Onneksi kaikki. Joo joo. 96. Toi on iso. Nyt tulee hyvä kala. Missä vertsu se? Nyt on komea kala. Onko? Tasaisen varmaa suorittamista. Garmin siirtyy toiseksi. Ei voi väittää toi hauki, että se olisi muka nähnyt tätä. Tulisiko vielä? No nyt pitäisi olla metrinen Marko lukossa, jotta päivä kehittyisi avulla oikeaan suuntaan. Otteista päätellen vaikuttaa kunnon kalalta. Se oli se, mitä haettiin. Yes. Mä väristelin sitä paikallaan. Joo, joo. Mä näin. Joo. Ei vielä ollut metri, mutta 99. Se tarkoittaa sitä, että me parannettiin sitä 6-5 yli 30 senttiä. Kyllä. 34 senttiä. Tää tekee hyvää. Se tekee hyvää. Hetken on oltava oikea tai muuten kala ei reagoi. Tule. Lähet tansseihin. Ei jaksa tää laiskuri nousta pohjasta. Kato, nousiko pikkusen. Hauki kääntyy pohjalla pystyseisontaan. Se tarkoittaa, että se kirjaimellisesti nousee pää kohti vedenpintaa valmiina tekemään aggressiivisen hyökkäyksen. Yes. Yes. Ei taida parantaa edes enää. No kato 95. Ei taida. Ei paranna. Yes. 90 ja sitten kala takas nopeasti.
Taso on todella kova. Edes 90-senttinen kala ei paranna tulosta. Se oli 90 senttiä. Toki kalan pitää aina varmistaa, että se kunnossa on, mutta mä tuossa räpesin niin hyvin tuossa haavissa, että se olisi halunnut lähteä. Mä tiesin, että se oli kunnossa. Joo, eli me ollaan tosiaan tällä hetkellä täsmäheittämässä haukea järvivesistössä. Ja meillä on tässä käytössä tietenkin tämmöiset live-laitteet, millä pystyy koko ajan seuraamaan sen kalojen liikettä. Eli Hannu tuossa kun ajaa tänään, niin katsoo ensin 15 kalaa ja sitten se kääntää keulan sinne päin ja kalaa päin, niin rupeaa katsoa sillä live-laitteella sitten sen kalan heitto etäisyydellä ja kertoo mulle, miten pitää heittää. Ja mä sitten toimin käskyjen mukaan. Ja välineinä niin saa olla kyllä aika raskaan sarja haukiviehet, kun näitä haukia lähtee täsmäheittämään. Tulee usein aika lyhyellä siimalla, niin vastarit on aika rajuja. LiveScope-anturi on tuonut uuden visuaalisen näkymän vedenalaisen maailmaan, ja sen avulla me pystytään näkemään yksittäisiä kohteita hyvin tarkasti veden alta. Me pystytään seuraamaan yksittäisiä kaloja, me pystytään seuraamaan viehettä, ja me pystytään kalastamaan tarkasti tiettyjä kohdetta. LiveScope-pakettiin kuuluu kaksi osaa. Siihen kuuluu itse anturi sekä black box. Sen lisäksi tarvitaan vielä näyttö, jossa me voidaan katsoa ja tutkia LiveScopein kuvaa. Bikemaster-kisassa Garminin tiimin lisäksi LiveScopea käytti myös Abun ja Westinin tiimit. Westinin veneessä nähtiin V3 Generation 2 Monster Stick Vapa. Se vapa jaksaa heittää laajalla skaalalla 120 grammasta 260 grammaan asti. Aihioltaan se on todella kevyt, mutta silti voimakas. Siitä kalalle viehe vaan. Hyvä etäisyys. Vähän siitä tuot, siitä vähän ylempää. Siinä hyvä. Siitä. Nyt tulee pääpuolelle. Käänty. Käänty. Jop. Pikkusen huonosti oli kiinni. Huhhuh. Se on parannus. Oh. Potero. Potera. Mikä se sitten on? Bull Tease Shaddy on todella liekeissä. Taas yksi todella iso kala haavissa. On se. Tukeva niskanen on tuossa. Ja sitten siirrytään suurhaukivesiltä haukitehtaaseen. Suomen vapaa-ajan kalastajat ovat tarttuneet lapion varteen ja rakentavat haukien kutupaikkoja eri puolilla Suomea. Nyt ollaan Kotkassa Haukilahden perukassa kunnostamassa haukikosteikkoa. Ja täällä on nyt niittoyrittäjä paikalla, se niittää tuolla ruovikkoa ja sitten meillä on talkoolaisia paikalla viimeistelemässä. Saadaan se kaatuva maatuva ruokomassa pois, että se ei kuluta happea ja sitten, että ylipäänsä kala mahtuu uimaan tuolla tulevana keväänä, pääsee kutemaan. Ja nostetaan veden pintaa, että sitten kun merivesi laskee, niin täällä pysyy vesi ja kalan mäti jää henkiin ja selviää ja kehittyy mukavasti. Semmoisia hommia täällä tehdään. No, homma lähti siitä. Kattelin viime syksynä SVK:n järjestämään hauki-seminaariin ja sen innoittamana sitten muistelin lapsuudesta, missä on sitten keväällä ollut haukia kutemassa. Tuli tämä paikka mieleen ja kävin kattoon ja siitä oikeastaan se prosessi sitten lähtikin liikkeelle. Mä muistan, että tuossa oli kyllä aika paljon haukia kutemassa ja jo niitä pikkujamppa silloin yritettiin jallittaa, mutta eihän ne minne ottanut silloin. Nyt tää oli sitten aika pahasti umpeen kasvanut ja katsotaan, että saadaanko tätä nyt tehtyä hyvä haukitehdas. Ja sitä vettähän ei tarvi olla paljon hauille. Mädille riittää ihan muutama sentti, kunhan se ei pääse kuivumaan. Ja sitten pienpoikasetkin, niin ihan tämmöisessä, että justi kenkä kastuu, niin ne pystyy selviytymään. Et isot kalat, tietysti emokalat, tarvii pikkusen enemmän sitä vettä päästäkseen sisään, mutta pienpoikaset pystyy kasvamaan tämmöisessä hyvin matalassakin vedessä. Tämä lämpee erittäin tehokkaasti keväällä avoimena paikkana ja suojasena. Ja ne kalat, pienpoikaset sitten, kun ne on käyttänyt ruskuespussiravintonsa ensin ja kasvanut semmoiseksi pienen pieniksi kaloiksi, niin sitten ne rupeaa syömään erilaisia plankton-eliöitä, eli hyvin pieniä kaikkia vesikirppuja ja tämän tyyppisiä. Ja niitä on sitten tällaisessa ympäristössä tosi paljon tarjolla. Senkin takia tämä on hyvä paikka runsaasti ravintoa hauen pienpoikasille. Tässä ollaan nyt sen haukien nousuuoman täällä merenpuoleisessa päässä. Tuossa on merenlahti, melko avoin sellainen. Siinä ei ole tarjolla erityisen hyviä kutupaikkoja.
Mutta sitten täältä sillan alta saapuu makeaa sulamisvettä keväällä. Ja se on vielä lämmintä, koska se lämpenee auringon vaikutuksesta tuolla matalassa kosteikossa. Se purkautuu tästä mereen ja se makea lämmin vesi houkuttaa hullun lailla haukia nousemaan sitten tonne keväällä aikaisin kutemaan. Siinä huhtikuun kieppeillä suurin piirtein vaihtelee vuosittain, mutta niihin aikoihin hauki pyrkii sitten ylös ja kuivat tuonne puolelle kutemaan. Ja poikaset jää tuonne kosteikkoon sitten alkukesään saakka. Ne emohauet heti kutemisen jälkeen painuu takaisin merelle. Eli ne käy vaan suorittamassa lisääntymisen tuolla ja ui tyypillisesti hyvin nopeasti pois meren puolelle. Mutta varsinaisesti ne poikaset sitten jää tuonne matalaan kasvamaan kesäksi. Ja siinä juhannuksen heinäkuun kieppeillä viimeistään ne sitten lähtevät meren puolelle itsekin kasvamaan isoiksi hauiksi. Nyt on viime vuosina ollut tosi kiva nähdä, miten virtavesikunnostukset on lohikalojen hyväksi lähtenyt kovaan nousuun ja vauhtiin, ja siellä kunnostetaan hienosti lisääntymisalueita. Tässä on nyt hauille mahdollisuus tehdä samaa, eli tämä on vielä ihan lapsenkengissä ja uutta, mutta tässä on niin kuin kovalle hauenkalastajalle mahdollisuus syventää sitä omaa harrastusta ja tulla tekemään oma osansa haukikantojen eteen. Tästä tehdään uusi virtavesikunnostus, uusi trendi. Tervetuloa Arvon kanssa Bike Mastersin 6. jaksoon. Tänään kalastusammattilainen Antti Heinonen. Vertikaali onkin pohjakasvia. Ei oo. Se on kala. Siinä on sulle pohjakasvi. Mä en näe sitä. Ja se on haavissa! Tuli senttejä lisää, se kasinsi lähti sieltä. Siinä on sulle pohjakasveja. Yes. Tasan metri. Ollaanko me? Ollaan tasan metri. Yes. Seuraava metrikala, jota tuomittiin pohjakasvillisuudeksi, ainakin ensin Antti pudotti ikin, väristeli vähän, ja siinä se on. Sieltä se levä nousi. Mitä meillä nyt on? Meillä on nyt paljon. Tällä kalalla Abu nousee tasoihin Westinin kanssa ja samalla koko kisan kärkeen, koska Abulla on tällä hetkellä koko kisan suurin kala. Pitkä hiljainen hetki ja nimenomaan sitten se, että toi kala, me jaadattiin, pyöritettiin sitä pitkään tuossa pohjassa, se kerran nousi, pajos takaisin, me houkuteltiin se uudestaan. Ja sit tuli se väristys. Ei no se vertsuväristys, joka ratkaisi tilanteen. Tässä vaiheessa finaalia kolmella joukkueella on vielä mahdollisuuksia kiriä koko kisan kärkeen. Nämä joukkueet ovat Abu, Garmin ja Westin. Yksi todella iso kala tai useampi keskikarkea voi ratkaista kisan. Suoraan veneen peräs. Moottorista. 2 metriä suoraan takaa. Hyvin tippuu. Stop. Käänty. Ammu kiinni. Lähti pakoa. Klassinen. Joo, että meillä on nyt se tilanne, että metrin kala ei vie meidän Big Fivea kuin 5 senttiä eteenpäin. Että tässä nyt tulee, seuraavat sentit on hankalia ja kalliita ja niitä nyt sitten lähdetään nakuttamaan. Op, nyt tulee. Nyt me periaatteessa tarvitaan se metrin. Jep. Tulee! Jep. Nyt on todella hyvä kala. Se on tosi hyvä kala. Mitä paine? Ei tietenkään mitään paine. Yes! Se on kiinni. Yes!
Hyvä. Ei, mä väitän, hyvä, että kala ei ollut niin vaikea, vaan keli oli vähän vaikea. Mä katsoin tipuksen veneestä. Kun... En sentään. Sä pitää vetää kauheita vastaiskuja. Hei, nyt meillä on tosi hyvä kala. Meillä on ihan siis ihan äärimmäisen hyvä kala. Mä pidän haavia tässä ja tiedottelussa viehä siitä. Sitten pelataan tosi varmaan päälle, että se hyppää. Joo, todellakin. Hyppää mihinkään. Nostetaan siitä. Jep. Sanotaan 12,6. Niin, se seilaa yli 13. Tosi vaikea sanoa ihan tarkkaa painoa, mut... On paksu. Mä meen pyrstön puolella. Juu. Onkohan 116 senttiä. Uu, jee! Yes. Hyvät katsojat, Pike Masters 2021 voittaja on selvinnyt. Tällä lähes 12 kilon painoisella ja 116 senttimetrisellä kalalla Team Westin siirtyy finaalipäivän selkeään johtoon ja kuittaa siten täydet 7 pistettä. Abu ja Garmin eivät enää pystyneet parantamaan pistesaldoaan, joten uusi tulokasjoukkue Westin vei vuoden 2021 Pike Masters-mestaruuden Abun ja Garminin nenän edestä. Ennen kuin lähdetään kuuntelemaan kisaajien loppupuheet, käydään läpi päivän tulokset. Westin voittaa siis finaalipäivän todella kovalla tuloksella. Yksi lisäpiste tulee päivän suurimmasta kalasta, joka on Pike Masters historian suurin. Uskomattomat 116 senttiä ja 11,8 kiloa tarkalleen. Kuten näemme, kärkikaksikon tulokset ovat todella lähellä toisiaan. Vaikka Abu sai finaalipäivänä kaksi todella isoa yli 10 kiloista 110 senttistä kalaa, ne eivät riittäneet Westinin lyömiseen. He olisivat tarvinneet vielä yhden samankokoisen lisää. Seuraavaksi siirrytään Big Five-taulukon pariin. Tähän taulukkoon on siis koottu 5 suurinta haukea jokaiselta joukkueelta 3 kilpailupäivän ajalta. Parhaimpaan tulokseen päässyt joukkue kuittaa 6 pistettä ja kisan suurimmasta kalasta annetaan vielä 1 lisäpiste. Westin keräsi täyden pistepotin myös Big Five-kaloista, mutta ero takana oleviin Abuun ja Garminiin ei ollut suuri. Ja ynnätäänpä vielä yhteen koko kilpailun pisteet. Tässä näkyvät koko kilpailun tulokset. Westin 23, Garmin 19, Abu 18, Daiwa 12, Gator 11 ja CVC 5. Näin jälkikäteen voidaan sanoa, että Westinin, Garminin ja Abun paikkavalinnat osuivat lopulta nappiin. Nämä joukkueethan olivat valinneet oikean strategian kilpailuun, sillä heidän kohdevesistöinään olivat järvet, joissa on yleensä hyvä mahdollisuus useampaan metrin mittaisen kalaan saman päivän aikana. Näistä vesistöistä puuttuvat yleensä ne kaikkein suurimmat yksilöt, mutta se ei haittaa, koska Pike Mastersissa kisataan 5 suurimman kalan mitasta. Ja sitten mennään seuraamaan kisaajien fiiliksiä finaalipäivän jälkeen. Jaha, se oli sitten päivän viimeinen heitto ja kisan viimeinen heitto, kisa ohi. Tämä oli nyt se sitten, mikä tänään selkeästi pelasi parhaiten, eli Buster Swimmi. Vesi ei ole vielä niin kylmää, että tämä on ehkä itsellä semmoinen vähän enemmän lämpimän veden viehe tai sitten just semmoinen kilpakalastusviehe, pikkusen niin kuin tiheä liikkeisempi ja semmoinen. Pelasi tänään tosi, tosi hyvin, että oli kyllä ykköstykki. Rankka 3 päivää, vähän unia ja... Meidän kohdalla sitten suht surkeita kalansaantia ja ei mitään loppuyhteenveto, mutta aina voi vähän miettiä, että mitä olisi voinut tehdä toisin ja pitää varmaan vähän miettiä sitten ajan kanssa, mutta ehkä vähän enemmän pitäisi olla vuoden aikaa näiden kartalla, mistä tällä hetkellä olisi ollut järkevää kalastaa. Et satsattiin oikeastaan pelkästään niihin isoihin, että ei mitään oikein muita paikkoja tutkittukaan. Et vanhoja hyviä paikkoja ehkä enemmän kalastettiin. Mutta päätä lyötiin seinään oikeastaan kaikki 3 päivää. Niin saumat on ollut
nyt viimeisen päivän vähän parempia kaloja, mutta ei nekään nyt ole sitten osunut, että kahtena ekana päivänä ei oikein ollut saumojakaan. Tai ei nähty edes isoikalla. Oli muuten päivä. Oli aikamoinen päivä. Oli päivä, että tässä on aikalla puhki. Tuli isoja kaloja, mutta jotenkin silti jäi sellainen tunne, että... Isoimmat jäi vielä tuonne mereen. Että ei oltu ihan riittäviä. Ei. Hyvä tulos saatiin. Oli joo. Eli että meidän tavoitehan oli rikkoa. Ei oma viime vuoden suurin kala, se rikottiin kahteen otteeseen. Ja sama juttu meidän uusi Big Five-ennätys tuli tässä. Ja sama myös se, että kun me laskettiin, että se Big Five tehdään tänään, niin meidän Big Five on sama, mikä tämän päivän tulos. Mutta siellä on kovia äijiä omilla paikoilla ennen kaikkea Westin ja Hannu, niin se osaa tätä hommaa, että jos se on jossain paikassa tätä tekemässä, niin joo. Se on kyllä paha sana. Nähtiin tänään hyvän kalaseuria 115. Se olisi muuttanut aika hyvin gameen ja aamulla tippuisi yksi 3 metriin tänään maista, tai metrin ylitykseen. Ei sekään kauhean huono. No ei todellakaan, joo. Jos me tullaan tänne perjantai heittää sun kanssa, niin me saadaan molemmat 3 metriä. Niin valitettavasti näin se on. Siinä on vähän semmoista pientä ironiaa. On. Well, we went for the big one. We didn't see any big ones. We didn't come into contact with any big ones. Only a couple of small pike. But that's what happens often in lakes that are notorious for big pikes. You don't always catch them. No. And that's what happened today. But we had a really ambitious plan of getting 5 meter 20 pikes, but we caught their siblings. We caught 4 60-centimeter pikes. Yeah. So it went according to plan almost. Yeah, but it's been a hard day. All the 3 days have been hard. Yeah, we had to work our ass off to get any fish on the card. And now I have to. But we didn't lose a lot of fish. We lost a couple of fish and that's it. Jäätävä loppukiri. Olisi pitänyt tulla aikaisemmin vaan. Niin. Kyllä. Mut no onneksi me otettiin riski, me saatiin parannettu aika paljon. Riski ottaa taas kannattaa. Se oli se yksi kala tuolla, mikä olisi voinut olla. Niin. Ja se mikä sul meinas iskeä, se oli kans hyvä. Jaha, aikamoinen päivä takana. Kyllä. Oli kyllä kova mättö. Saatiin paljon kaloja, mutta ei ne kovalla purulla tänään ollut. Ei kuitenkaan. Todellakaan. Ei ollut. Paljon tuli varovaisia pusuja ja tiputettiin muutama, mikä sul ihan korttikala. Kyllä. Ja paljon semmoista kääntyjä seurasi vähän. Ja... Kyllä, semmoista vähän leikkimistä oli koko päivä. Muutama pari kalaa taisi ottaa vähän paremmin. Siinä joo. Oli sitten kuitenkin. Joo. Kalastettiin 10 isoja haukia tänään. Joo. Tosi, tosi opettavainen päivä. Kun ei näiden laitteiden kanssa ennen pelannut tota. No tyyvi se veri. Kiitos. Ai, meillä on ihan hyvä lappu. Loistavaa. Juu, sähän oli, kaikki oli kalatongit. Niin, en ihan kaikki. Songit yhden niistä. Okei. Okay. Tämä oli Pike Masters 2021. Rakkaat katsojat, kiitos ohjelman seuraamisesta. Jos innostuit kalastuskilpailun osallistumisesta, seuraa Canal Outdoorin Instagram- ja Facebook-sivuja. Tänä vuonna julkaisemme kaikille avoimia kalastuskilpailuja, joissa kisa-alueena on koko Suomi. Pysy kuulolla ja astu mukaan jännittävään kalastusurheilun maailmaan.